Viimeisen kerran kaadan tuosta kannusta kahvia. Valmis, mä oon hyvin. No niin, se on päivä yksi, ensimmäinen päivä tien päällä. Rinkkaputki on the road. Tultiin tänne kauniseen Kivion niemeen Korpilahdelle ja ajattelin lyödä teltta pystyyn tuohon suhteellisen lähelle ja olla täällä ensimmäinen yö. Tästä lähtee kuukauden päivät sitten ties missä. Hieman on siis aavistusta kyllä missä ollaan, mutta ensimmäinen viikko on pikkusen tämmöinen hähmäinen, mutta valittiin sitten Kivioniemi, koska ajateltiin, että tää voisi olla nyt aika nätti. Ja onhan tää. Siis viikon toinen koulupäivä. Ja tänään opittiin hieman studiokuvauksesta semmosia asioita kuin mallinohjausta. Musta tulee uskomaton studiovalokuvaaja vielä. Päivä 2 tien päällä. Ja me löydettiin tämmönen todella piilotettu jalokivi täällä. Että tänään on tosi vaikea päästä. Piti kiivetä semmoista niinku vuoren rinnettä ylös. Ja ollaan täällä, ja näkyy, kun ollaan tommosen järven rannalla, ja tätä ei moni tiedä. Tää on aika tämmönen oma pikku laguuni täällä. No en mä halua teille valehdella. Mä kävin editoimassa tätä nimenomaista pätkää kahvilassa. Ja nyt on aika tämmöstä metamediaa nyt sitten, että kävin kahvilassa kuvaamassa tätä. Mitä? Miten tää? Loppuviikosta saattaakin olla sitten vähän erilaisempaa yösijaa tiedossa, mutta katsotaan sitä sitten, kun sen aika tulee. Mutta eikä tässä muuta. Painutaan neljän seinän sisälle ja huomenna vielä koulua. Katsotaan, mitä keksitään huomiselle päivälle. Let's go. Neljän seinän sisältä, kun päästiin pois, niin alkoikin sitten jälleen yksi koulupäivä. Ja sitten lähdettiin pohtimaan, että minnekä sitten mennään. Ja päädyttiinkin sitten meidän toisen ystävän pihaan telttailemaan. Ennen sitä piti käydä tietenkin vielä hieman pulahtamassa läheisellä lammella, ja se oli oikein mukava. Se on rakennettu siis, niin kuin näette, talkoovoimiin. Se on vaan siellä käytössä. Kaikki vaan voi mennä sinne. Tämä on hyvin, hyvin epäsuomalaista. Pidän siitä. Hyvin nukutun yön jälkeen Anne lähti nyt sitten opiskelemaan, ja mun piti keksiä tekemistä nyt sitten päiväksi, koska mulla ei ollut koulua. Ja möykkykin lähti hoitoon. Mä olin ihan itsekseen, joten tästä kohtaa puuttuu hieman nyt tietoa. Koska me päästiin eräälle mökille yöksi. Se oli aika uskomaton. Tästä meni ihan pieni, ihan pikku tiiseri. Ei saa syödä enempää. Ei saa syödä niin paljon. Maha rupeaa sattu. Päivä. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai. Päivä 5. Ja nyt ollaan tässä kohtaa. Päivä 5. Perjantai. Eikö lähetä? Anne lähtee kouluun. Meillä on vähän kiire. Moikka.